Tervehdys. Vieläkös muistatte, kun meille sekä vuonna 2020 että 2021 uskoteltiin, että Yle välittää kaikesta huolimatta linnanjuhlat. Siksikäpä olikin melkoinen yllätys, että nyt itsenäisyyspäivänä samainen Yle otsikoi, että linnanjuhlat palaavat 2 vuoden tauolta. Toivottavasti olette kuitenkin pirskeistä jo selvinneet. Tämän viikon varsinainen uutinen ei ehkä kuitenkaan ollut kuitenkaan se, että Suomi täytti 105, vaan se, että keskustan kannatus valahti gallupeissa ensimmäisen kerran alle 10%, tarkkaan ottaen 9. Mutta ei syytä huoleen, kaikki kepua nauttineet toki tietävät, että se oikea prosenttiluku on suurin piirtein 4,7. Mutta noin vakavasti puhuen, keskustan piirijohtajat, jotka kommentoivat tätä kyselytulosta, olivat sitä mieltä perinteisesti, että ehkä sanoma ei ole mennyt perille. No, vanha poliittinen sutkaus on tietysti se, että vika saattaa kuitenkin olla siinä, että sanoma on mennyt perille. Nimittäin kun sanoman kohdistaa oikein kovasti sinne kovalle kannattajaytimelle, niin siinä voi käydä sitä helposti niin, että se ei välttämättä niitä potentiaalisia kannattajia ihan yhtä paljon miellytä. Eli saattaisiko tässä nyt kuitenkin olla käynyt niin, että se keskustan todellinen kovan ytimen kannatus onkin juuri se 9%. Saksassa paljastettiin vallankaappaushanke, jossa on tiettävästi mukana ainakin yksi entinen kansanedustaja sekä lisäksi aatelisherra, joka tunnetaan nimellä Heinrich 13. Tässähän saa olla ihan tarkkana, ettei Suomessakin pian aikaa joku Hessenin prinssi pyri kaappaamaan valtaa tai peräti Suomen kuninkaaksi. Lopuksi urheilua. Portugalinkielisten maiden jalkapalloturnaus jatkuu ja etenee vääjäämättä kohti finaalia Brasilia-Portugali. Sen kunniaksi, bom dia!